Ahvenenkalastuksessa kiehtoo ennen kaikkea sen kalan oikukkuus. Ja se, että vaikka niitä olisi siellä vesistössä, niin se osaa välillä olla todella kranttu sen suhteen, että mitä se syö vai onko syömättä ollenkaan. Ja sitten kun sä pääset sen koodin murtamaan, niin siitähän se kaikista paras fiilis tulee. Siima soi. Nyt saattaa olla kyseessä piikikäs ahvenen serkku, kuha. Ei ainakaan jumputtele silleen niin kuin ahven tyyliin. Sieltähän meille nousi komea piikkieväs. Se kun ahventa kalastaa tällaisissa kivikoissa, niin siellä viihtyy myös tosi kivasti tällainen just sopiva pannun täyttävä kuha. Tää on sitä ihan perusjigausta, mitä mä opetan asiakkaille. Ja se lähtee sillä, että katsotaan siimaa ja kun siima löystyy, otetaan 2 kammenkierrosta ja odotetaan taas, että siima löystyy. No nyt me saatiin se koukkuun. Monesti kysytään, että minkä ikäinen tällainen kalaki on. Ahven on sinänsä aika hidaskasvuinen yksilö, että tääkin on ehkä sellainen 9 vuotta vanha kala. Kalastuksen palkitsevin osuus on ehdottomasti se, että kun löytyy se kalapaikka ja se juju siitä, että millä tavalla sä saat ne sieltä iskemään. Ja sitten sen jälkeen se tärppi, se on se juttu. Ja tämän jikikalastuksen yksi suola on just se, että näitä värejä, kokoja, malleja on miljoonia ja joka päivälle melkein pitää hakea se oikea väri ja koko ja malli, että mikä toimii just silloin ja siihen vielä uittotekniikka kohdalleen. Mulla on käytössä ahvenen kalastuksessa 1-2,5 tonnia kelan kokoi, eli mitä isompi se luku on, niin sen isompi myös se kela on. Hauen kalastuksessa 3-4 tuhatta koko luokkaa. Sitten sen lisäksi vapana 7-jalkainen ahvenen kalastukseen suunniteltu vapa, nopeatoiminen vapa, joka tarkoittaa sitä, että siinä rungossa on voimaa, mutta sitten että se kärki on herkkä, joka ottaa niitä nopeita ahvenen suunravisteluita vastaan ja pitää sen koukun kiinni siinä ahvenessa. Tässä on tämän päivän saalis, mikä meillä valikoitu ruokapöytää, eli tällaisia just sopivia 300 gramman kaloja. Siinä olisi tuoretta lähikalaa reissulta himaan. Tällaista kaikkea nähdään mun reissuilla. Hyppää veneeseen mukaan, niin mä opetan sulle siellä lisää.